Mikä sun nimi on? Mirko Nummelin. Mä olin viime kesän täällä 2 viikkoa, vedin pojille 2 leiriä ja nyt aloitin just tänä vuonna ekan leiri. Vedän pojille päivällä ja nyt sen jälkeen tytöille. Oot sä ite, kauan sä oot ite skater? Noin 12 vuotta, että aluksi aktiivisemmin ja nykyään ei niin aktiivisemmin, kun on vaan paljon enemmän tekemistä. No, mä tykkään tehdä lasten kanssa juttuja, että se on tosi palkitsevaa, että saa auttaa, saattaa jotkut alkuun tässä jutussa, että Niin, okei. Et sä tuut vielä tulevinakin vuosina? Joo, ilman muuta. Okei. Tää on siis juttu, mitä mä silleen vois tehdä ilman palkkaakin, niin. Miksi ei se näin. Oon mä viime kesän kurssilaisia on muutamia nähnyt, mutta kyllä ne varmasti on jatkanut sitä skeittaamista, että aika monella on kuitenkin valmiiksi jotain pohjaa sillä, että on täällä nyt ollut muutamia, jotka on ihan ekaa kertaa laudan kanssa. Täällä on ollut 8-vuotiaasta 16-vuotiaisiin nyt tässä tyttöjen ryhmässä ja poikien ryhmä on 9-12 aika lailla.